Oikein hyvää huomenta teille kaikille. Minun nimeni on Merja Heikkonen. Mä tulen tuolta STM:stä. Työskentelen siellä vammaisten henkilöiden oikeuksien neuvottelukunnan pääsihteerinä. Ja toimin tämän aamupäivän ajan kello 12 asti teidän puheenjohtajana tässä seminaaripäivässä. Me eletään muutoksen aikaa. Te tiedätte, että tänään on ensimmäinen trumpismin päivä. Maailman historia kääntää sivua. Ja eikö se ole niin, että Trumphan ei niin kauheasti välitä tästä demokratiasta? Niin mäkin voisin sillä trumpismin hengessä, ei mitään turhia äänestyksiä, otetaan huutoäänestys käyttöön. Eli kenen mielestä eilinen päivä oli hyvää, niin huutaa nyt joo. Joo! Kenen mielestä eilinen päivä oli huono, huutaa nyt ei. No niin, nämä Trumpin menetelmät toimii. Huutoäänestys ja toverituomio istui ja sille. Mutta yhtä kaikki. Päivi, eilen me aloitettiin sotesta, päädyttiin sitten niin kuin sinne ihmisen arkeen. Päivi sanoi eilen aamulla, että tässä on tarina. Ja mun mielestä tässäkin päivässä on tarina. Me aloitetaan kovalla faktalla tänään. Ja muutos leimaa myös tätä meidän päivää. Eli me puhutaan sitten vammaispalvelulaista. Siitä oikeastaan aika semmoista kovasta kuumasta perunasta, mikä siihen vammaispalvelulakiin liittyy. Eli tästä ikäkysymyksestä erityisesti. Sitten me iltapäivällä puhutaan osallisuudesta, eli YK-sopimus, siellä on taas taustalla, eli meillä on edessä myös tässä suhteessa muutos. Meillä täytyy tavallaan se vammaisten henkilöiden oma osallisuus nostaa ihan uudelle tasolle tulevina vuosina tässä meidän palvelujärjestelmässä. Ja sitten me saadaan myös kansainvälinen tuulahdus iltapäivällä. Ja ihan lopuksi taitaa olla Könkkölä Kalle, vammaisuuden grand old man, kertomassa sitten omia näkemyksiään asioista. Ja eiköhän sillä Kallella Dooriskin liede mukana, että niin saadaan sitten vähän tämmöistä pehmeyttäkin tähän elämään. Me aloitetaan todellakin nyt näistä faktoista, mutta sitä ennen mä oikeastaan kysyisin Marikalta, että onko meillä käytännön asioita. Täällä on varmaan tänään myös uusia ihmisiä, että osaatte käyttäytyä. Joo, kiitos. Mä voin muutaman pikakertauksen tehdä muutamia uusia ihmisiä tänään. Eli huomenta kaikille. Mun nimi on Marikka Kangasaramo THL:stä vammaisuustiimistä tuun. Tätä päivää ollaan, tai päiviä ollaan siellä kovasti järjestelty. Eli muutama asia. Eli alkuun taas meillä on täällä kulkee tämmöisiä henkilöitä, joilla on vihreä kaulanauha ja tämmöinen iso THL-rintanappi rinnassa, niin heiltä voi pyytää apua, jos tarvii yleisavustamisessa, ruokailussa tai muussa. Ja sitten meillä on täällä tosiaan viestiseinä. Viestiseinällä voi jatkaa tänäänkin kommentointia, eli siihen kävi toi tekstiviesti. Voi lähettää tekstiviestin numeroon 12154 ja laittaa viestin alkuun THL-välilyönti. Ja sitten kommentointi onnistui myös siellä verkkosivulla, eli www.viestiseinä.fi/THL. Tai sitten Twitterissä voi myös twiittailla, niin ne nousee tuonne tuolla hashtagillä VPN-päivät. Sitten meillä on myös wifi käytössä ja sen nimi on Scandic-Easy ja sen sai sillä käyttöön, kun avaa nettisivun ja sinne laittaa kirjautumistietoja, oman puhelinnumeron, niin se aukeaa sitten sitä kautta. Ja sitten tosiaan kahvia oli saatavilla ihan koko ajan tässä aamupäivälläkin, jos alkaa kahvihammast kolottaa jo aikaisemmin. Ja vielä muistutuksena, että muistetaan puhua taas mikkiin. Meillä on tallennus ja,
induktiosilmukka käytössä. Ja sitten niille, jotka ei ollut vielä eilen, niin WC sijaitsee tuossa naulakon vieressä. Ja sitten ennen ravintolaa hotellin vastaanoton jälkeen on toiset. Ja sitten esteettömiä WC:itä on opittu tänään eilisistä termeistä, on tuossa tosiaan naulakon vieressä. Ja sitten lisää on tuolla 9. kerroksessa ja 3. kerroksessa avattu myös sellaisia huoneet, tavalliset hotellihuoneet siihen käyttöön. Ja hissit löytyi vastaanoton jälkeen ennen ravintolaa. Ja ruokailuista tosiaan. Erityisruokavaliot voi kysyä keittiöhenkilökunnalta, mutta kaikki pitäisi olla vähintään laktoosittomia. Ruokailu sujui vissiin eilen aika nopeasti. Siellä oli monta pistettä, niin toivottavasti tänään yhtä hyvin. Ja vielä joo, nimilappuja ei tarvitse myöskään palauttaa, eli voitte viedä ne mennessänne. Tässä kiitos. Hei, yksi asia. Muistin, että mun piti sanoa, että sanokaa sitten, jos täällä on nyt tänään liian kylmä, teillä oli liian lämmin, että huikatkaa siitä. Ja sitten jos muistatte, kun poistutte, niin laittaa nuo ovet sillä hiljaa kiinni, että ne pamahtaa aika kovaa, jos ne antaa vaan mennä, niin ei häiritä sit sillä. Kiitos. Kiitos Marika. Eiköhän me näillä eväillä selvitä tästäkin päivästä. Kun mä sanoin, että tämän päivän sana on muutos, ja sen minusta muutoksen kanssa aina voi elää, jos on yhteinen käsitys siitä, että missä me ollaan nyt. Eli se, että jos meillä on jaettu näkemys todellisuudesta, niin jos me ollaan yhtä mieltä siitä, että asiat on nyt näin, niin sitten me voidaan aina miettiä, että miten me sitten, jos nämä muuttuu, niin miten me sitten niiden kanssa tullaan toimeen. Ja minusta tämä meidän ensimmäinen avausesitys tässä Päivi Sainio, THL:stä kehittämispäällikkö, tulee kertomaan meille väestötutkimusten näkökulmasta, että mitä me väestötutkimuksen perusteella tiedetään vammaisuudesta tässä maassa tällä hetkellä. Niin se on tätä tämmöistä kovaa kalliota, jolle me voidaan rakentaa sitä muutosta ja sitä tulevaa. Ja se on myös hyvin merkityksellistä tämä olemassa oleva tieto siltä kannalta, että niin kuin eilen jo moneen kertaan sanottiin, että kun se YK-sopimus on ratifioitu, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitää siitä ratifioinnista 2 vuoden päästä antaa ensimmäinen raportti tuonne YK:hon. Eli kertoa, että miten meidän vammaisten ihmisten asiat tässä maassa on. Ja kun meidän pitää kertoa, niin meidän aika tärkeää tietää myös se, että mitä me tiedetään nyt ja mitä meillä kenties on sellaista tietoa, mikä meiltä puuttuu, joka meidän pitäisi sinne kesään 18 mennessä se tieto jostakin tästä maasta kerätä. Ja raportin laatiminenhan aloitetaan nyt, se on vuoden työ, se YK-sopimusraportin laatiminen, ja se aloitetaan jo ensi kesänä tuolla ulkoministeriön johdolla. Eli meillä on nyt korkea aika miettiä sitä, että mikä meillä on kasassa ja mikä meidän pitää rakentaa. Mutta ei muuta kuin näillä sanoilla, niin Päivi Sainio, ole hyvä ja pannaan homma käyntiin.